niin. Täällä on joulukuun viimeiset keskity nyt ajamiin. hiihdot. Oho. Tuolla on joulupukki. Täällä on kylmä. Anna ne mennä. Mä saan narun suoraksi, niin Kappaa jalat niin. Anna mennä nyt. Mennä jo. kyllä vittu on kylmää. Ei kavillekaan mene hyvin. Siinä se tulo. Ja kikkalo vielä. Vittu, mulla on kädet aivan jäässä. Tästä oli puhe. Talvisota voitettu. Hyvä on hiihtäjä. Mä ajattelin, että vittu te kierrätte niin kauan, että se kaartuu. Aina vaan eka kierräks, että ei kun ne menee ohi. Toinen kierräs, ne ei kun lähti no, vielä vaan kauan. Huitoo koko ajan. Vieläkin oli, mutta kuskilla palantu käden. Aivan järjettömän kylmä. Eikö se ole hyvä lopettaa hyvän sään aikana? Sä uima? Kyllä mä voin hetken päästä pitää vaan mennä kyllä aika kovahan sauna. Kyllä se pitäis hulluihin videoihin laittaa. Eikä tässä vielä kaikki. Me tuolta niin veneen vierestä. Kyllä täytyy sanoa, että hipit on hulluja. Jos ei hiihtäen kastu, niin kastuko eten uimaan? Jumalauta puoliasta pakkaasta. Mä oon aivan kuuras. Siinä on aitoa vesihiihtojuomaa.